teille. Kyllä sä tiedät, miksi me ollaan täällä. Ai me ollaan huoneen ryyppäämään. Mitä se vastarana äijät huutelee, saatana vastarana kiiski, te ees tiiä mitä juominen on. Täällä on vittu 5 päivää otettu keittua, saatana. Te ette edes tiedä mitä juominen on. Ja silti te rannassa huutelette. Ettekö te ymmärrä mitä olette mennyt tekemään? That's it. So,